mennään mielenhallintaan. Ja pelimieskenressä tätä käsitellään termillä sisäpeli, inner game. On todella tärkeää pitää huolta siitä, mitä ajattelee. Mielellä ajattelun pitäisi olla positiivista kuin negatiivista. Se on tosi haastavaa tänä aikana, kun ihmisellä on epävarmuus työpaikoista, opiskelupaikoista, taloudellisesta tilanteesta. Radio, TV, internet, lehdet tuo kauhean määrän dataa mielen käsiteltäväksi päivittäin. Niin on todella haastavaa pitää omasta mielestään huolta, mutta se on välttämätöntä, ettei oikeasti joudu jonneen laitoksen. Tuolla on eräs mukava paikka. Ja tehdään näitä mielenhallinnan ihan perusasioita. No yksi on tietysti ottaa itselleen aikaa päivittäin, sulkee kännykkää ja käy vaikka kävelemässä. Ja tutustuu itteensä ja omiin ajatuksiin. Yksi tehokas harjoitus on katsoa puoli tuntia naulaa. Näin sä tuut sinuksi oman ajattelus kanssa. Mutta meditaatiosta, hiljentymisestä, rentoutumisesta on kirjaston väärällä hyviä kirjoja. Kannattaa noihin tutustua. Omaa mieltä aletaan hallitsemaan sisäpeliä ensiksi tutustumasta itteensä ja omiin ajatuksiinsa. Ja sanoisin kyllä, että tänä aikana niin on hyvin tärkeää huolehtia, että saa omaa päähänsä hyvää sisältöä. Jolloin jättäisin 7 päivää lehden ostamatta, koska se lehti antaa sulle sellaista informaatiota, jota sä et tarvi. Ei sun tarvi tietää, kuka Big Brother-ihminen myy häpykarvoja mihin hintaan. Ja kun sä suuntaat huomioon tuollaiseen epäoleelliseen asiaan, niin se on sun omasta onnellisuudesta pois. Eli sun on hyvin tärkeää hallita omia ajatuksia, omia tavoitteita. Ja menestyjät luo oman todellisuuden ja pakottaa muun maailman tuon todellisuuden mukaan. Häviäjät juoksee massan mukana ja ruikuttaa. Ja hyvä sisäpeli alkaa hiljentymisestä, meditaation harjoittelusta, luonnon äärellä olemisesta. Ja sille, että ei ole kännykän ja internetin ja Facebookin orja koko aikaa. Ne on ihan hyviä työkaluja, niitä kannattaa käyttää, mutta ne ei saa hallita sun elämää. Sähän kun pitää itse hallita omaa elämää. Ja toi oli tossa. Tää on taas semmonen iso aihe, että sanotaan hyvän sisäpelin hallintaan menee tollanen 2-3 vuotta. Ja siihen vaaditaan paljon meditaatio-opiskelua, hiljentymistä, mietiskelyä, rauhoittumista. No, sisäpeli ja mielenhallinta myös, se pitää myös tavoitteiden asettelun visualisoinnin. Se on hyvin laaja alue. Ja siihen kannattaa perehtyä. Ja ylipäätään omasta mielestään kannattaa pitää huolta. Nimittäin jos sä et hallitse ajatuksia, mitkä on täällä, joku muu laittaa sinne ne ajatukset. Ja usko minuun, ne ei ole sun intressien mukaisia ne ajatukset.